Toffi. Ja olkaa hyvä. Jos rikkautta saisin. Raha onneittain tois. Mä jos rikastuisin, sepä onnea ois. Jos komea oisin. No hei. Alapas nyt. Se voi toteutua. Mätä ois meininki, jos olis ei sua. Mätä ois meininki, jos olis ei. Mätä ois meininki, jos olis ei. Jos ei sua olis. Okei, poikki. Okei, nyt on valmista. Uhuu. Kato ihan vaan, ettei toi kadota tuntumaan, moi! Moi, sori! Hörmällä taas! Sä oot paras partanen! Tyhmä! Ei partanen, vaan karvanen! Häh? Taas sä mokasit! Sori! Haluat sä seuraavaan pötöisen leffaan? No otetaan uusiksi! Ole nyt hiljaa! Anna pyöriä! Sä oot amatööri! Suojautukaa! Äiti suojaa! Hieno homma! Siinäkö se oli? Okei. Ei sieltä! Voi Boo, sä oot kiva. Mene, ota mopo. Mitä, mikä nyt on? Ai sanoisipa jotain. Terve, miten menee? Se on siinä, eikö se ollut hyvä? Ei vai? Ei vielä kerran, nyt mä osaan sen. Ja olkaa hyvä. Okei, vauhtia, vauhtia, vauhtia. Siellä on, siellä on. On se vaan niin luistava näyttelijä, ei? Tietysti, rääkä. Totta kai, pisteitä metsästämässä. Tai sitten ei. Mitä? Kato Heiri reppuun, hei. Tai miten se olisi hatokkei heppurei? Mitä? Eikö se... Mitäs jos lukisit käsiksen hielä vei herrankei? Ja nyt sä pelkäät, että se tulee tosta kaapista. Voi rääkä, mitäs mä nyt selitän? Se on tyhjä. Eiks niin? Hello. Ole hyvä. Hei, mitä? Okei, aika hyvä. Tähän sopii mulle. Kloppi. Varo vähän. No? Saa kutas! Saa!